Anna Alma porojen olla. Anna porojen olla, Anna. Sä olit väsynyt ja jaksanut äsken kiskoa. Yleensä näihin ylämäkiin välillä. No kyllä on. Sä oot kuule Alma niitten vieraana täällä. Niin hyttysiä ei oo kyllä Alma yhtään. Salama sitten tänään kalastellaan. Tänään Kohdajärvi. Ei pitäisi olla kuin pari tuntia. Sitten siinä ollaan pari päivää. Eilen vaan loppu vähän virta. Oli vähän ylämäkeä toi 16 kilometriä. Automatka siihen vielä 500 kilsaa. Pieni porokolari vielä kaupan päälle. Unimaitto hienossa leiripaikassa. Nyt on koirallakin virtaa taas. Ei tästä Alma paljon paikka kaunistu enää. Anna niitten olla. Anna olla, Anna. Niin. Ei ne oo tehnyt sulle mitään. Mennään vaan. Tule. Tuus. Tännekin joku mökin rakentanut. Salama Kohdajärvi näkyisi. Siinä pitäisi se kalastella tänään ja huomenna ja tosiaan tiistaina jatkaa matkaa, eikä maanantaina. Tiistaina. Ihan ok keliä ruvannut. Tässä ihan kauheasti sataa ja ne edes myrskytuulet sais loppua, niin sais sit vaikka hyttysiä vielä kaveiksi. Eiköhän tässä parin tunnin päästä pääsee jo kalastelemaan, kun saa teltan pystyyn. Ja kellohan on vasta jotain 8.30. Aika Norjan tai Suomen aikaa, paha sanoa. Keittiin rauhassa leiripaikka, jos veitas kerrankin hyvä, niin voi tuossa semmonen kiire. Hienot on maisemat. Siitä huivataan yli. Eikä kiskota Alma alamäkeen. Ei kiskota alamäkeen, ei. Joo, mennään vaan. Mennään. Ihan rohkeasti. Siitä vaan mennään, ei oo syvä. Mennään. Tule vaan. Tuu vaan, Alma. Hei vaan. Hei vaan. Oho. Loppukas matka siihen. Mennään tänne ylemmäksi. No on syvä. Tää on vielä. Tässä toinen paikka. Sitten uusi yritys ilman kenkiä. Mennään sitten. Hei, älä kierrä siitä. Hei, älä. Täältä. Hyvä, siitä, mentiin. No, tästä hujautetaan yli. No niin, mennään. No, mennään. Hyvin mennään. Mennä vaan. Kohta matalenee. Hyvin mene. Mennään vaan. Ei voida pysähtyä enää. Ei Alma hikoile varpaa tänään yhtään.
Ei vielä kannata ravistaa. Mennään. Hyvä. Mennään täällä. Alma, täällä. Tästä vielä. Aika se ihan. Ota tänne. No niin. Hyvä. Niin. Siinä se pitäisi pari päivää olla ja jatkaa sit matkaa. Toivottavasti tulisi joku. Oho. Se ekat virveli. Haluatko Alma mennä heittää virveli? Mennäänkö heittää? No odota hetki. Sitten nyt kisko mua veteen tän kanssa. Odota. No niin, mennään. No mennäänkö? Haluatko mennä heittää virveliä? Haluatko? Olisiko kiva heittää virveliä? Olisiko? Häh? Odota vähän. Hei, sä solmitittas ihan vallan. Tästä ekat heidot. No niin, tästä lähtee. No niin, älä mene sinne veteen. Niin. Ei oo kalaa. Lihasoppaa syödään tänäänkin. Onko vauhtia vähän? Onko kiva kalastaa? No joo, mennään. Katso siellä vähän syvempää siellä. Tuossa on niin matala reuna näkyy. No mennään kyllä. No kyllä koko ajan ollaan menossa. No on. Kato Salma, kun siellä vähän syvänee. Joo. Se Alma joku pikkutirri. Olisiko taimen vai rautu? Veikkaa rautua. Taisiko kolmas heitto? Pieni taimenko täällä. Alma ei mene. Vähän käy sellainen napakka tuulen vire, kun ei pysy siimat vedessä. Mä uistin ylös. Meillä olisi paistettua taimenta ja valkosipulisieniä ja nuudelia. Maistuisiko? Sen sijaan, miten parisuhde jakselee tällaisena aikana. Onko teillä käyneet neliötahtaiksi? Kyllähän se tietyllä tavalla hieman happea syö, kun ollaan kaikki kotona koko ajan. Hyvin mahdutte vielä molemmat sisätiloihin. Kyllä, kun muistetaan käydä vuorotellen vähän ulkonakin välillä. Ollaanko Alma menossa kalaa? On Alma niin pieni taimen tämä. Ei mene Alma, ei. Älä mene. Nätisti odota. Ei mene Alma. Sitä kutsutaan Alma tortillaksi sitä kalaa. Ei mene. Tuu Alma tänne. Älä Alma mene. Älä Alma mene.
Noin. Siinä on Alma sun. Se. Tuo on hienon näköinen paikka. Otetaan Alma. Hei. Otetaan. Ehkä mennään. Hyvä. Tässä. Se hyvä. Otetaan. Hieno. Jos katsoo tässä. Vielä vähän. Lopuista sitten tortilla. Kolma sullekin vähän. Siitä jää, sulle Alma jää vähän sinne surruaan sekaan vielä. Niin. Niin. No toi loppu vielä. Maskin läpi hengittäminen on tukalaa ja hiki valuu kasvoille. Pienen korinan jälkeen alkaa puudutus. Anteeksi tunnin. Sitten, mennä sitten. Mä tiedän ton alamäki. Ja viitti katkoo jalkoja. Eipäs se hieno paikka kans. Ei me siitä mennä. Hei. Et sä Alma siitä voi mennä. No niin. Koira on saatu yli. Enää puuttuu tavarat. Pienestä kiinni. Mennä Alma tänne. Mennään tremmiin, kun ei oikein viittinyt pitää hihnassa, kun ne tuo ylityksessä. No, hyvinhän Salma meni. Hienosti. Salma, sumuiset vuoret. Sitten Alma tarvitsisi päättää, että lähemmäksi autoa vai kauemmaksi autosta.
Viime vuonna piti käydä siellä Miettäjärvellä ja ei päästy, kun Hermanin jalat meni ja nyt sinne piti mennä sitten 2 ja nyt on vähän tämmöiset kelit. Saataisko me siellä tuulesuojaa yhtään? Ja sait jo. Mielihan kovasti tekis mennä. Aurinkokin paistaa. Nyt. Varmaan ottaa sääennustus. Tehdä sit päätös. Jaha. Uppaa niin kovia tuulia. 9 metriä ton pohjostaa luodetta. Ei viitti avotunturiin kyllä mennä. Ja alavimmille maille loppureissuksi. Kalvako roska pudonnut siihen repusta? Miten tuo koira näkee nuo porot jo? Paljon ennen mua. Saa kyllä lisävirtaa. Aina että vetoapua tulee riittämiin. Sitten odotat mua. Älä kisko, Alma. Hyvä. Hieno tyttö. Katsos, Alma, kun on hieno sateenkaari. Viileä tuuli. Onko sulla ääni jo lähtenyt? Alma, tules tänne sieltä. Hei, tules tänne nyt sieltä. Onko sä ääneskö jo vinkunut? Oletko äänes vinkunut? No mikä? Hän on vähän Norjassa sodella tänä vuonna. Koitetaan sitten päästä. Mennään. Joo, odota siinä. Odota, Alma, älä kiskase. Hei, odottaa. Ai, hyvä. Hienosti mentiin taas. Mitä? Löysitkö Alma kepi? Löysitkö sä kepi? Pitäisikö heitellä? Eikö ole tänään liikuttu tarpeeksi? Eikö ole liikuttu tänään? On tullut joku 16 kilometriä. Keppiä pitäisi vai heittää? Mennään nyt kuule vaan leiripaikkaan, päästään tekee ruokaa. Taas kamat tosta vielä. Yhtään ruveta riisuun kenkiä. Sieltä varmaan pääsi. Tässä ei ollut kauhean syvä. No, mennään edellä, niin nähdään vähän. Hieno tyttö, hyvä. Odotan vähän. No, nyt ei oo pitkälti enää. Siitä yli alkaisi leiripaikka häämöttää. Ei täälläkään nyt tuulasuojaa, mutta ei täällä ihan semmonen huiku käy kuin siellä ylätunturissa. No. Eihän nyt keppi katkenut. Odotaan. Saadaan vielä teltta pystyyn. Kenkä kastuu. No niin, mennään sen. Sinne mennään leiriin. Silipäivä. Ei mitään muistikuvaa, mitä siihen on tullut laitettua, kun joskus tammikuussa tullut se tehtyä varmaan valmiiksi. Eiköhän se hyvää ole. Olisiko vähän kalastusjuttuja? Olisiko Alma vähän kalajuttuja? Olisiko? Tää on heti täältä. Tää on heti tästä. No niin, hyvä. No joo, on vähän kalajuttuja. 2 taimenta. Savupussiin ja
Saadaan savukalatortilloja. No onko vähän kalaintoa? Ihan vähän. No onko kalastusta? Onko? Äläs vedä mua mukana sinne. Talma, aina kannattaa yrittää, eikö vai? Joo, onhan se syvä. Onhan siinä vettä. Joo. Sitä mä en tiedä, onko siellä Alma mitään elämää, mutta kyllä me yritetään. Onko vähän lähellä? Toivottavasti se ei tule lähemmäksi enää. Häh? Kun me lähtee jatkaa matkaa. Kaveri lähti seuraamaan meitä näköjään. Alma, tuus vaan. Meidän ei tarvitse kyllä jäädä leikkiä sen kanssa. Tuu vaan, mennään me tonne kalaan alas. Jätä rauha. Joo, se haluaisi varmaan olla sun kaveri, kun tulee mukana. Alma, elä mee! Noniin, saatiinhan me komia savukala. Tuu se pois sieltä vedestä. Laihoja on kyllä, mutta kyllä se syödään. Lämmintä vielä. Iltapalalle vielä. Ja tässä onkin viimeinen kalastuspäivä jo. Savutaimen tortilla. No oliko se kalastaa vai? Kalastaako tekis mieli heti aamusta? Siinä on virveli, mutta meidän pitää kyllä pakata leiriä ja jatkaa matkaa. Se sitten ruokas. Ei me voida kalastaa nyt. Mä pakkaan virvelin pois. Kyllä. Katsotaan, jos siellä sitten viimeisellä järvellä vielä vähän tänään heitetään. Sopisiko sulle? Salva vaan matka lyhenee. Lähenee kuule seikkailu taas loppua. Ehkä jotain vielä tänä vuonna Backraft-hommia, jos vettä tulee. Onko poro vielä siellä? No, on meillä vielä yksi syö. Niin, anna sen olla. No, sä oot kylässä sillä. No, oot kylässä. Ei koirat syö suklaata. Häh? Pistäs mammiin vaan kuule. Okei.
Tuu Alma vielä tänne. Alma, tos tänne vielä. Tule tänne. Melkein syvempää kuin mä luulin. Tos tänne. Mennään suorastaan. No niinhän siinä kävi, että boksereillehan tässä sai tempasta, oli sen verran syvää. Viime vuonna se oli polviin asti. Mennään vaan. Täältä, Alma, täältä kautta. No oli vähän syvää ja kylmää. Nyt on puhtoiset jalat. On puhtoiset jalat. Niin Alma, se olisi tää reissun viimeinen leiripaikka. Katsotaan löydettäisiin joku vähän tuulensuojaisempi paikka. Tänään ei puhuttu kuin telttapaikkaa. Tähän ei kyllä. Tässä olisi tasasta, mutta ei oikein tuulensuojaa kyllä. Vieläkö viimeiset kalastukset? Vieläkö? Mennä kalaa vielä. Mennäänkö? No niin, mennään. No niin, mennään. Höpsö. Käydään vaan katsomassa vähän maisemia ja mennään sit jatkamaan. Jos sulle vaan millään sekä sopii. Ei me sinne alas lähdetä enää. Viimeinen päivä. Katsotaan vaan vähän. Mennäänkö mieluummin jatkaan kalastusta? Häh? Selvä. Mennään. Pakalaa vielä. Saataisko mä olla kalasoppa vielä tänne? Viimeistä aamua vietäis Alma. Nyt olisi semmonen keli, kun pitäisi olla aina. Tyyni eikä satais pääsisi aamusta kalalle, mutta se on kotia kohti vaan. Mä ajattelin, että pääsikö kuivana, mutta kai se rupeaa vettä tiputtaa. Se on hyvä, ettei muutu, kun joka päivä on satanut. Pääsi oudokseltaan kuivana olemaan. Tuonne piti alun perin mennä backcraftilla ton järven yli ja kiivetä tonne ylös. 30 kilosaa tulee jokea pitkin takaisin tuolta pitkältä, mutta niin sen verran rankka toi Pöyrisjoen reissu, että melontaa koskikiintiö on kyllä täynnä hetkeksi. Mekin hyödynnettiin mönkiäuria mahdollisimman paljon ja yksi ihminen tuli viikon aikana vastaan heti ekana päivänä mennessä siellä Ylängöllä. Se oli viksumpi kuin mä, se oli tulossa pois sieltä. Oli kelit niin huonot siellä, mutta niin, aika rauhallista on ollut. Metsässä ei olekaan Alma oltu vähän aikaa. Ainakaan tämmöistä esimerkiksi jotain muutakin kuin koivu ja pajua. Alma kanssa kiukuttelee aamulla, kun pakkasin kaasupulloja ja kalavehkeitä sen reppuun, kun sen ruuat on loppu. Niin kattoo vihaisesti ja ravistelee tahalleen pois niitä paikaltaan reppuja. Kun sieltä ottaa jotain pois, niin sit on taas kaikki hyvin. Siinä on Alma vielä yksi iso lätäkkö, minkä keskeltä vois mennä. Meinaatko? Onko ihan tosissaan? Vähän teki mieli vai? Mitäs Alma on ollut 4 vuotta
Olisi kyllä mulle 4-vuotiaana ja heti parin kuukauden jälkeen sillä meni oikeasta takajalasta eturisti sinne poikki ja se leikattiin ja poistettiin ja hyvä siitä on tullut. Onko tää meidän neljäs varmaan rinkkareissu sillä, että se kantaa reppuja sen jälkeen. Hienoa työtä lekurit tekee. No ja Almasta vielä. No veneileen päästiin heti. Sitä se rakastaa. Ja kalastamista. Varmaan näkynyt, että aika innoissaan lähtee. Sama se on uistellessa. Sitten opeteltiin vähän vetää pulkkavaljaita ja ahkioitua. Ei ole reissua tehty, mutta pilkillä käyty. Ja viime vuonna sitten itsellekin sukset pitkästä aikaa. Niin niitä sitten vähän koirankaan vetovaljaiden kanssa. Ja no rinkkaa se nyt oppi kantaa heti, kun vähän kiukuttelee ja on draamakueeni. Ja on ollut sitten pari vuotta backrafti. Sinne menee tosi mielellään. Vähän on koskissa. Joutuu hakemaan tasapainoa, tulee vettä korviin, mutta kyllä tosi innollaan hyppäämässä kyytiin. Se on kyllä ollut hieno koira. On saanut seikkailla kyllä. Mahtava kaveri. Oli kyllä Alma hieno reissu. Kelit oli mitä oli, mutta mihin et voi vaikuttaa, niin siihen on vaan sopeuduttava. Niin. Nyt sitten vaan Karasjoelta hakee jotain evästä vähän automatkalle ja kohti Ounaslomaa. Siellä Almalle vähän raakaa lihaa kaupasta ja itselle pari olutta ja saunaa ja pari pakettia huiluntuhtia takkaan, niin alkaa oleen taputeltu tää reissu. Vähän haikea mielihän tässä aina on. Mutta kotiinkin on mentävä.